Päivin kanssa ollaan oltu yhdessä siitä lähtien, kun mä olin 20 ja Päivi oli 18. Maailman mahtavin poika, mutta silti on joku siellä olemassa siellä taustalla. Että miksi mä oon ulkopuolinen? Sain 10 vuodessa rokin soittamisesta ihan tarpeeksi. Kaikki eniten mua kuitenkin vitutti härmärokin soittaminen. För jag är ju ursprungligen ingen riktig finne. Mä oon tuossa miettinyt, että mikähän tässä on oikein tämän reissun tarkoitukset. Suomihan oli mulle kuitenkin niin mummola maa ja oli järviä ja peltoja ja soraa teitä. Ja... ei se meidän kanssa suku niin puhas paperista ole ollut kaikki. Niin, mutta ettekä te pontikkaa juonutkaan? Joo, vaan juotti. No ei sitä sitten tarvi ihmetellä, kun kyllähän te olitte niinku, siis niinku päissään suomalaiset. Siis kyllä. Ihan niinku... missä vaiheessa ne olit sitten niinku päättänyt, että me lähdetään takaisin Suomeen? Muistatko nää, miten mä otin sen vastaan sen tien? En minä oikein. 2 viikkoa itki ja huusin niin paljon kuin lähti. Mä enkin hytti kyllä, varifrån man kommer. Alltså Tyve Finne. Ja. Agnes Tikis. Joo. Täällä julkiksi. Mä olin heittänyt toivon sun suhteen jo. Ja tuskin olisi ikinä puhuttu tämmöistä asioista, jos ei ole tätä reissua.